tässä aamulla, kun tämän viikonloppukin tuppaavat olevan niin täys kaikkia menoja ja meininkiä. Ja olen pikapuoli vähän vapaaehtoistyötä lähdössä tekemään ja jottei kanssamatkustajat pelästyisi, ajattelin vähän ehostaa itseäni ja samalla sainkin idean, että näyttäisin teille minkälaisia meikkejä minulla on. Tai tässä on toki vaan minimaalinen se määrä osa siitä, mutta tässä on niitä mitä itse käytän ja en yritä mainostaa tätä tiettyä brändiä, mutta nämä ovat minun lempituotteita. Nämä ovat niitä mitä käytän, jos jotain tuohon naamaan väriä laitan. Ajattelin myös laittaa kynttilän päälle vähän niin kuin eikös nyt ole ensimmäinen adventin kunniaksi. Näin. Ja tämä on Spiced Orange with Pure Natural Spice Extracts Yankee Candle. Aluksi en pitänyt tästä hirveästi, kun minusta se oli jotenkin liian appelsiinimainen, mutta nyt olen jotenkin tottunut siihen ja yhdistän sen kyllä ihan suoraan tähän joulun aikaan, tai joulun odotuksen enemmänkin. Noin. Eli laitetaan se tuonne sivuun. Noin. Ja minulla on tuossa, olen siis keittiössä. Ja eikä joku näkeekin, niin tuolta heijastaa tuo ikkuna. Eli minulla on ikkunassa muutama sydän roikkumassa ja se näkyykin tuolla. Avataan tämä. Näin. Ja toki täällä on peili, mutta tehdään se näin, niin ei paljastu, että minkäs näköinen mörökölli täällä kameran toisella puolella on. Näin. Kyllä se aamukahvi vaan maistuu välillä niin hyvältä. Eli tämä on viimeisin tämmönen paletti, jonka olen ostanut itselleni. Ja eniten täältä olen käyttänyt tietysti muutamia värejä, mutta myös huulikiiltoja. Tai näissä on kyllä niin vahva peittävyys, että puhun enemmän huulipunista. Mutta jos aloitetaan vaikka näistä kynistä, eli tämä. Tietysti jos se on oikeinpäin, niin helpompi lukea. Onko se? On se oikeinpäin. Eli tämän nimi on Smoky Brown ja hieman yllätyin kun odotin tummempaa ruskeata, mutta itse asiassa tästä on tullutkin oikein kiva tämmönen tehostekynä. Eli tällä teen sen, että silmät näyttävät vähän suuremmilta, eli vähän rajataan tuota silmän ympäristöä, niin näyttää, että on vähän isommat kuin tämmöiset karjalaiset tiirusilmät. Mutta joo, yllätyin positiivisesti, oikein kiva väri ja pysyykin yllättävän hyvin, mutta nimi kyllä hämää, että Smoky Brown, niin en kyllä nyt ihan sanoisi, että mä oon Smoky Brown, mutta ehkä jos jossain paksussa usvassa katselee kauempaa, niin voihan se ollakin Smoky Brown. Sitten jatketaan tällä Smoky-linjalla. Tässä on Smoky Diamond ja tällä teen aika usein tuon yläluomen kaaren. Eli aika tämmönen harmaatava. Pikkasen siinä on tuommoista hopeata. Taitaa olla aika kuulkaa lopussa tämä väri. Juu, tuon enempää ei tuu ulos edes. Eli tätäpä pitääkin sitten ostaa seuraavaksi. Mutta se on kyllä, sanoisin, että värinä tämä on semmonen hopean harmaa. Olikohan vielä? Ei ollutkaan enää mikään smoky. Tämä on sitten Black Eyes.
on sitten tämän mustan hopeaglitteri. Tässä onkin semmoista kiiltoa tuolla. Ei taida kyllä pahemmin kameraan välittyä, mutta tämä on semmonen arki. Kuitenkin käytän niinku arkena, jos jotain tuohon naamaan laitan, mutta paksumman rajauksen kun laittaa, niin siinä näkyy se hopeaglitterikin sitten. Noin. Ja sitten on kyllä, tämä on itse asiassa aika ihanan musta. Pitkän aikaa etsin semmoista kunnon mustaa, mikä on kuitenkin vähän pehmeä. Eli sitä saa tehtyä vähän semmoisen smoky eye tyylisen, eli sutattua. Niin tämä on kyllä nimensä mukaisesti boldest black, oikein vahva pehmeä musta. Osa näistä on niin napakasti kiinni, että eli ihan pikimusta. Oikein hyvä väri, mutta koska se on aika pehmeä, niin täytyy varoa, ettei kerralla tule liikaa, jotta sitä voi sitten sitä väriä lisätä, niin on kyllä se niin päin helpompaa kuin se, että ottaa sitten pois. Kovasti tuo kahvipannu tuolla nytten rätisee ja ritisee. Sitten tässä on ihan perusmusta. Blackest black myös. Mutta se mikä ero näissä oli on, että tämä on se Glimmer Stick Bright, eli vähän jotenkin vahvempia värejä, mutta tämän olen itse asiassa käyttänyt loppuun, niin sen takia kokeilin tuota toista mustaa. Täällä ei taida olla, no onhan siellä vielä jämät. Ja sitten kulmakynä. Minulla on kulman väri, jolla teen kyllä yleensä tuo arkisen kulman. On pakko piirtää nuo kulmakarvat, muuten on kyllä semmoisen kuunaaman näköinen, että mutta jos haluan niin vahvempaa tai sen, että se on pidempi kestoinen, niin sitten käytän tätä Dark Brown Brow Definer eli kulmakynää. Mutta nämä olivat tosissaan nuo kajaalit, joita pääsääntöisesti käytän. Ja sitten tässä on tämä meikkipaletti, josta käytän tiettyjä värejä. En tietenkään voi kaikkea käyttää johtuen siitä, että oma iho on tietyn värinen, silmät on tietyn väristä, niin esimerkiksi en voisi kuvitella laittamaan tämmöistä pinkkiä silmiini päiväksi. Näyttäisi ihan sairaalta. Mutta sitten on tietyt värit, joista tykkään. Ja täällä on niinku mattapohjaisia värejä. Mutta on myös sitten tämmöisiä oikein glittereitä, kuten tuo juhlava musta tuolla. Valo ei nyt oikein osu siihen. Mutta on täällä muitakin tämmöisiä glittereitä, semmoisia semiglittereitä täällä alhaalla on muutama. Tuossa kulmassa on 3 kivaa väriä ja täällä on hopeaa, valkoista ja täällä on myös vaaleita sävyjä, kultaista ja liilaa glitterinä. Oikein kivoja värejä. Mutta juu, tosissaan tätä väriä en voi kuvitellakaan käyttää, enkä tätäkään. Kumpikaan ei sovi minun iholle yhtään. Noin. Sitten täällä on 3 poskipunaa. Ja tämä yksi tässä on vähän niin kuin highlighteri, eli sillä saa noita korostettua tehtyä korostuskohtia. Ja kaikkea värejä näistä olen itse asiassa kokeillut ja pidänkin niistä jokaisesta, että tämä on todella tumma. Eli sen kanssa pitää olla varovainen. Tätäkin olen käyttänyt, se on semmoinen aika peruspunainen. Ja tämä on sitten oikein kunnon nude, mikä ei ihan minulle sovi, mutta sitä laitan useimmiten jonkun värin päälle. Tämä on ihan läpikultava, mutta se on tommonen glitterimäinen huulikiilto. Ja kiva nyt on sormet ihan tuosta väreistä. Mutta tämä ei oikein välity kameraan, mutta se on tarkoitus olla tuommoinen nude, mutta siinä on niinku
kun sitä laittaa sen pikkasen enemmän, niin näkyy se glitterikin. Tuossa ylällä on matta musta, mutta sitä minä en ole kyllä uskaltanut käyttää. Se luulee, että se on pikkasen liian tumma. Nyt viimeksi kokeilin tätä, kun olin hieman ulkona, niin tässä oli aika kiva kanssa tämmönen glitterimäinen kultaruske tai enemmän niinku, voisiko olla okran, poltettu okraväri. Mutta ennen kuin sotken nämä huulipunat tuohon pöytäliinaan, niin pistän teidät hieman. Tai teillehän se nyt ei tunnu missään, mutta laitan pausen päälle ja palaan kohta, kun olen nämä sottaiset sormet pyyhkinyt. Sen verran oli kuulkaa vahva tuo pigmentti, että ei meinannut sormista lähteä pois noin värit lainkaan. Eikäpä kokeilen tuohon seuraavaksi jotain väriä, niin näette paremmin. Vihreä on lempiväri, niin rakastan vihreää, oikein semmoista metsänvihreää, mutta se ei kyllä ihan värinä sovi minulle, joten tätäkään en ole kertaakaan kokeillut. Aika on semmonen, no siinä ei ole kyllä glitteriä paljon yhtä, mutta selkeä vihreän sävy siitä kyllä löytyy. Tässä on toinen vähän tummempi. No tämäkin meneekin enemmän sitten tuohon turkoosiin. Taas tulee tuota sotkua, mutta eipä tuo haittaa. Sinistä en käytä paljon. Itselläni on siniharmaat silmät ja minusta se ei sovi, mutta tämä kyllä näyttää aika upealta siniseltä. On se kyllä, joo. On niin hieno sininen. Ja ehkäpä pikkasen tuon kameraan välittyy, että siinä on pikkasen tuota kimalletta mukana. Eli näissä on hyvä tämä pigmentti, mutta se mikä on kyllä myös mukava on se, että se ei ole liian vahva, joten sitä voi lisätä kerroksittain. Mitäköhän väriä sitten? No tämä on tommonen liilan ruskea. Tuossa. Niin sitä käytän kyllä jonkin verran myös. Tuota en ole kokeillut, se on aika tummanruska. Tämä jotenkin houkuttaa. Tämä voisi olla semmonen aika kiva pikkujouluväri. Sitäkään ei kerralla tule liikaa. Eli voi aina lisätä ja lisätä. Koita minulla on kynnen allakin tuota väriä. Eli oikein kiva pigmentti tuossakin löytyy. Keltaisia myöskään en ole käyttänyt, koska ne eivät ole ihan minun värejä. Eli kaikki nämä täältä ihan täysin kyllä menee, paitsi tuo musta en ole käyttänyt, mutta musta on kyllä sellainen, mitä voisin käyttää. Paljon käytän näitä tuommoisina korostusväreinä. Onpahan, kun nyt taas pitää taukoja iskeä, jos takaa kuluu raksutusta, niin voinpi kertoa, että yksi kissoista päätti, että juuri nyt kun kuvaan tässä, niin on hyvä aika tulla syömään raksuja, joten ehkä odotellaan sen aikaa, kun tuo pikkuinen on nuo raksunsa narskuttanut. Minulla on useampi kissa ja muutama heistä on todella ahmantteja, mutta tämä yksi on sellainen, että enkä aina silloin tällöin ottamassa raksun pari, mutta eikö se aina tapahdu silloin, kun täällä kamera pyörii. Tuo näyttää, katon juuri kameran kautta, niin todella tummalta, mutta no kyllä se aika tumma siis on, mutta ei sillä tavalla, että se tulisi kerralla liian tummaksi. Aika samaa väriä tuon kanssa kyllä tuo, että, mutta tämä on matta. Tämä on matta. Joo, mutta ei se ihan tuossa kamerassa välity se. Mutta kaikista kovin glitteri on kyllä tuossa mustassa ja sitten tässä on aika hyvä, mutta tää on tuolla puhtaalla peukalolla. Tää on ihan selkeästi tämmönen hoppea ja tätä käytän aika paljon korostusvärineenä tuossa luomen, ei kun kulman alla. Siinä on vahva pigmentti. Ja tuokin on ihanaa vähän tommonen laventelin sininen, mutta enpä pysty sitä oikein käyttämään. Ja poskipunat ovat kyllä sitten kanssa melko vahvoja, että niiden kanssa pitää olla vähän
ole niin kova halu mennä ulos, kun linnut syövät siellä oikein kiusalla. Istuvat tietysti tuossa ikkunan edessä syömässä ruokaa. Vähän niinku kissoja oma TV. Kattokaapa, sainpa ihan pöytäliinaa sotkettua tuota luomiväriä. Näin hyvin sitä osaa. Eikäpä täytyy loputkin mennä pesemään, muuten täällä on semmosia raitoja pitkin seiniä. Mutta tämä on juu tuo viimeisin paletti, jonka olen hommannut viime vuonna, siis noin vuosi sitten. Ja ei, se on jännä kyllä, että kaikkia värejä ei tule käytettyä, joten olisi hyvä, jos voisi ostaa näitä värejä yksitellen. Eli niin kuin monilla on, että pystyy, niin kasaisi itse oman setin tähän. Eli ottaisi pois muutamia värejä, joita ei käytä. Olen tuossa miettinyt kanssa, että tekisin muutamia tai roleplay ASMR, mutta tää on vähän ollut tämän viimeiset viikot tämän ajan kanssa ongelma, kun on työtä ja vapaaehtoistyötä ja siellä menoa ja täällä menoa, niin on aina jäänyt vähän kesken se mietin, että sitten kun haluaisi, että ympäristö on rauhallinen, perhe ei pyöri tässä ympärillä, niin sitäkin on vähän vaikea tässä taloudessa saada, että ketään ei olisi paikalla, mutta tosissaan sain yhden pyydön kertoa suomalaisesta musiikista, esimerkiksi Nightwishista, ja sehän kyllä onnistuu, tuolta löytyy jokunen CD sitäkin, että ajattelin, että voisin käydä läpi CDtä, jotka omistan, koska pidän CDden kuuntelusta autossa edelleenkin, niin on ihana, kun saa itse valita sen oman musiikin. Mutta voisi toki myös esittää, että mitä tuolla Spotifysta löytyy, koska olen tehnyt sinne aika paljon erilaisia musiikkilistoja eri tunnelmiin. Mutta katsella, että mihin suunnataan ajatukset seuraavaksi. Ja viimeistelen nyt tämän sunnuntai-aamun aamukahvi, jotta pääsen piirtämään nuo silmät päähän ja lähtemään liikenteeseen, mutta toivotan sinulle oikein rauhallista viikonloppua. Vietä se niin kuin koet parhaaksi. Äläkä elä ihmisten odotusta ja painostuksen mukaan, vaan pyri tekemään niin, että sinun on hyvä olla. Ja toivotan sinulle myös oikein ihanaa joulun odotusaikaa. Jotkut pitävät joulusta, jotkut ei. Itse olen nyt vanhemmiten rakastunut joulun uudestaan, eli olen oikein innoissani siitä joulun tulemisesta, mutta se ei ole niinkään se, että haalitaan laajoja ja materiaa ja mammonaa siihen kylkeen, vaan se on enemmän sitä, että rauhoitutaan rakkaiden kanssa ja toki yleen syödään, sitäkin saa tehdä, mutta voisi myös sitä lempeyttä ja rakkautta jakaa vähän osaisillekin, eli jokainen voisi vähän käydä auttamassa niitä, joilla asiat ei ole niin hyvin, eli osallistumassa vaikka tämmöisiin joulukeräyksiin, keräämällä ruokaa kodittomille eläimille, jouluapua, eli jos pystyisi auttamaan jotain vähävarasta ihmistä tai perhettä, tuomaan heille hyvän joulun tai toimivalla vain ystävälle, eikä sille hieman iäkkäämmälle naapurille, joka asustelee yksinään, niin kyllä jokaiselle löytyy joku oma tapa jakaa sitä hyvää mieltä muillekin. Mutta muistakaa ihmiset, että otetaan rauhassa. Se on ehdottomasti se tärkein, että ei kuluteta itseään loppuun, vaan mennään niiden omien raameja ja kykyjen mukaan. Mutta eiköhän tämä paasaaminen riitä.